No niin, terve! Täällä Ankel San Peter vastaamassa kysymykseen homoudesta. Koska Mr. Gay Finland muun muassa Helsingin Sanomissa pyyti jonkun esiintymään omalla naamallaan, joka vastustaa homoseksuaalia tai homouttaa, miten haluaa tällainen tässä olen. Ankel San Peter, terve! Haluan vaan kysyä, että minulla ei ole mitään osuutta minkään väkivaltatekojen tai rikoksien tai mellakoiden tai muita sellaista toimintaa. En kannata, enkä ollut missään tekemisissä niin kanssa. Mutta ja muutenkin, kun minulle otettiin kysymys, niin minulta kysytään homosuhteesta ja homoudesta. Mitä Raamattu sanoo? Ja minä sanon, mitä homous on? Ja minä voin vastata, otetaan tästä alkukappale. Roomalaiskirje 1.22.32. Kun he itsensä viisaiksi luulivat, niin he ovat tyhmiksi tulleet. Ja ovat katoamattoman Jumalan kunnian muuttaneet katoavaisen ihmisen ja lintuja nelijalkaista ja matalaisten kuvan muotoiseksi. Sen tähden on myös Jumala heidät laskenut sydämensä himoihin, saastauteen häpäisemänsä keskensä omaa ruumistansa, jotka Jumalan totuuden ovat valheeksi muuttaneet ja ovat kunnioittaneet ja palvelleet enemmän luontokappaletta kuin luojaa, joka on siunattu iankaikkisesti. Aamen. Sen tähden on Jumala heidät antanut ydön häpeällisiin himoihin, että myös heidän vaimonsa ovat muuttaneet luonnollisen tavan luontoa vastaan, niin myös miehet ovat antaneet ydön vaimon luonnollisen pitämisen toinen toisen puoleen himoissaan palaneet, miehet miesten kanssa viettäneet tehneet ja saaneet niin kuin pitikin eksymisen paikan itsessänsä. Ja niin kuin he eivät lähteneet Jumalaa tutaa, niin Jumala laski heidän häijyn mielen tekemään niitä, mitä ei sovi tehdä. Täynnänsä kaikkea vääryyttä, salavuotetta, koiruutta, ahneutta, pahuutta, täynnä kateutta, murhaa, riitaa, petosta, pahansuomutta. Korvaan kuiskuttuneet, panetteleet, Jumalan vihaneet, häpäiset, ylpeät, öykkärit, pahanneuvon pesät, vanhemmille tottelemattomat, tomppelit, liitonrikkojat, haluttomat, sovittamattomat, armottomat, jotka Jumalan oikeuden tietävät, että ne, jotka näitä tekevät, ovat kuoleman ansainneet. Ei ainoastaan niitä tee, vaan myös suostuvat niihin, jotka niitä tekevät. Kyllä, tässä on justiin se kommentti, että kun puhutaan homoudesta ja puhutaan kaiken maan jutuista, että kysytään tässä on sydämessä himoista. Jokaisella ihmisellä, kokainen ihminen on syntinen. Ja Raamattu sanoo Roomalaiskirje 3.10. Niin kuin kirjoitettu on, ei ole kenkään vanhoissa se ei yksikään. Roomalaiskirje 3.23. Ja kaikki ovat he syntiä tehneet, ja heillä ei ole mitään kerskattavaa Jumalan edessä. Sitten Salmi 58.3. Jumalattomat ovat kääntyneet pois äitinsä kohdusta. Valehtelijat ovat eksyneet hamasta äitinsä kohdusta. Kyllä. Siis tässä on just se pointti, että kato, kyllähän kaikilla ihmisillä on erilaisia haluja. Ihmisillä on kaikki erilaisia haluja, kokemuksia, tuntemuksia, kaikenlaisia. Kun sanotaan, että on syntynyt homoksi. No siis sanotaan synti. Mä en sano, että kukaan ei ole syntynyt homoksi. Mutta kysymyksessä on siitä, että kaikilla ihmisillä on, joka ikinen ihminen on täysin syntinen ja paha. Niin kuin äitinsä kohdustaa syntilointi, että haluaa tehdä mitä se itse haluaa, eikä se mitä Jumala ja lähimmäinen haluaa. Että haluaa jopa miellyttää itsensä, omaa sydämensä himoja. Jollakin on, joku haluaa murhaa, tai siis kuvitaan joku on vaikka vihainen ja aggressioon ongelmia, joku on pornoriippuva, joku ryyppää, joku tupakoi, joku on ylpeä, joku on ahne, jolla on ongelmia homouden kanssa. Siis kaikillahan on joku se synti, mikä niinku synnit, mikä ihmisellä tuottaa niitä ongelmia, ihmisellä on milloin mitäkin ongelmia, kaikenlaisia syntejä. Joku tekee mitä, joku tekee toista. Kukaan ei ole syntynyt homoksi, eikä kukaan, niin kuin se homous on valinta. Mutta tietyllä ihmisellä on just kaikkia taipumuksia. Jollakin esimerkiksi, kun jo kerran alkoholi, niin se on alkoholisti. Joku ottaa huumeet, se on heti koukussa. Joku jo alkoholi, eikä tule ikinä alkoholistiksi. Että siis, että jollakin on jo taipumuksia. Jollakin tämä homous houkuttaa, jollakin houkuttaa vaikka varastaminen tai murhaaminen. Voiko sanoa, että murhaaja on syntynyt murhaamaan? Tai niin kuin Fritsi, jolta Fritsi kellarimessa, että mä oon syntynyt raiskaamaan. No ei. Ei yhteiskunta semmoista voi hyväksyä, eikä jumalaista hyväksy. Homothan yrittää saada sitä, että kirkko hyväksyisi niin asia, että Jumalan hyväksyntä sinne, että kirkossa hyväksyttäisiin homoseksuaalista, että homo vihittäisi. No, koska luterilainen kirkko ei olisi risti uskoa, niin opettaa, että jos kastaa jonkun, niin menee sitä taivaassa. Paavali sanoo, että minä näette kastamaan saatama evankeliumi. Sinänsä, että se mitä luterilainen kirkko hyväksyy tai ei hyväksy, niin Jumala hyväksyy luterilaisesta kirkkoa. Ei, niin kuin, siinä on sellaisia asia, että synti on synti, ongelma on ongelma. Sinänsä niinku, heillä oli tämä niinku oikeutta ajatella, kun on paha mieli, että mä oon syntinen. Sitten kaikki toi tulee esille, että kun muut hyväksyt tämän synnin, mulla ajattelee, että mulla on sitten paha olo. Mulla on paha mieli. Mun pitää hyväksyttää mun synti. Sen takia on kaikki kannabisyhdistykset, kaiken maailman ryyppyjuhlia ja kaikki. Yritetään hyväksyttää, ihmiset hyväksyttää mun synniä ja mun ongelmia. Vedetään muutkin siihen mukaan. Mutta siis katsotaan, mitä Raamattu sanoo. Raamattu sanoo,
ensimmäinen korintolaiskirje 6:9. Ettekö te tiedä, ettei väärät pidä Jumalan valtakuntaa perinnön? Älkää etsikö, ei huorintekijän, eikä epäjumalien palvelijan, eikä salavuoteista, eikä pehmiän, eikä miesten kanssa makaajien, eikä varasten, eikä ahneitten, eikä juomarin, eikä pilkkään, eikä raatelijan pidä Jumalan valtakuntaa periä. Ja sen kaltaisesti te muutamat olitte, mutta te olette pesty, te olette pyhitetty, te olette vanhurskaksi tulleet Herran Jeesuksen nimen kautta ja meidän Jumalamme hengen kautta. Kyllä, ensimmäinen korintolaiskirje 10:13. Eipä yksikään kiusaus ole teitä käsittänyt, vaan inhimillinen, mutta Jumala on uskollinen, joka ei saa teitä kiusata yli teidän voimanne, vaan hän tekee myös kiusauksesta lopun, että te voisitte sen kärsiä, Ja siis tässä justiin pointti. Ihmisellä vaikka, voi jollakin ihmisellä olla, että sillä on jotain homohaluja. Se on elänyt elämässä, niin sillä on homohaluja. Joku tämmöinen taipumus homouteen, joka tulee niin kuin syntiheikkous. Kaikilla on joku synti, mikä helposti ympäristö ja muuta, että helpommin joku synti vaikuttaa, onko sitten ympäristö tai mistä synti helpommin houkuttaa. Mutta se on kiusas. Ihan yhtä lailla kuin juoppo voi lopettaa sen ryyppäämisen, mihin sillä on heikkous. Väkivaltamies voi lopettaa väkivallan tekemisen, niin homo voi lopettaa homoilun. Vaikka olisikin himoja tai mielihaluja tai muuta, siitä voi kieltäytyä. Mutta totta kai, jos et sä tunne Herran Jeesusta Kristusta, et sä pysty kieltäytymään siitä. Jos sä tunne Jumala, joka syntyä tekee, on synnin orja. Eli piru pitää suoraan, että isä, jos olette isästä ne perkeleistä, se himoa teette, ja hän oli varsia, niin murhaa ja valehteli alusta saakka. Niin isä, jos on niin valehtelut, se pitää synti. Se on ihan sama, mikä synti, niin synti pitää orjuudessa. Ihminen on syntinen ja paha. Näin. Mä en tunnu Raamatusta toinen korintalaiskirje 5:17. Sen tähden, jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luontokappale. Sillä vanhat ovat kadonneet, katso kaikki uudeksi tulleet. Ensimmäinen Tessalonikalaiskirje 1:9. Sillä he itse ilmoittavat meistä, minkälainen tulemus meillä on ollut teidän tykönne, ja kuinka te Jumalan tykö epäjumalista käännytyt olette elävää ja totista Jumalaa palvelemaan. Kyllä, siis tässä on justiin kysymys siitä, ja sitten apostolinteet 20:21. Todistan sekä juudalaisille että grekiläisille sitä kääntymistä, joka Jumalan tykö on, niitä uskoa, joka meidän Herran Jeesuksen Kristuksen päälle on. Eli tässä on kysymys, että kumpi on sun elämässä ykkönen? Onko sun elämässä ykkönen sun seksuaaliset himot, halut? Onko se sun epäjumala? Että mulla on seksuaalinen himo, ja mun on pakko toteuttaa sitä seksuaalista himoa ihan millä keinoilla tahansa. Vai onko Jumalan Raamatun sana ykkönen? Onko saatanaan sen tahto ykkönen vai onko Jumalan sen sana ykkönen? Saat ihan valita, ihan jomman kumma. Ja haluat valita, kun haluatko sä mennä helvettiin ja sun himo on orja, synnin orja. Mä haluatko sä pelastua ja vapautua synnistä? Se on jo enää pakko olla homo. Vaikka sun teki, jos Jumala antaa voitoa, jos sulla jotain tuntemuksia ja muita tulee ja mielihän on Jumala antaa niistä voitot. Se on jo vähän pakko enää homolla ollenkaan. Niin kuin juopo ei enää pakko juopotella. Mä tunnen kuule narkkareita ja juoppaa, vaikka monet on vapautunut, vaikka mistä Jeesuksen avulla. Minäkin on vapautunut, vaikka mistä Jeesuksen avulla. Että kyllä siinä on vähän mahdollista. Näin mutta sanoin, että sen ensimmäinen korintalaiskirja 15:3. Sillä minä olen sen teille ensin antanut, jonka minä myös saanut, että Kristus on kuollut meidän syntiin tähän Raamatun jälkeen. Ja että hän oli haudattu ja nousi ylös 3. päivänä Raamatun jälkeen. Kyllä, niin kyllä tässä on se pointti, että kato. Synti on mikä synti. Niin kuin me ennenkin käytetään, että synti on vaikka monenlaista. Jokainen ihminen on synti. Joka ihminen on syntinen. Ja synti vaan ilmenee eri tavalla. Joku on homo, joku on juoppo, joku on ylpeä, joku valehtelee. Kaikki tekee syntiä. Kaikilla on jotain syntiä. Se ilmenee jostakin. Koska ihmisen luonto on paha, niin se on niin kuin oire siitä. Koska joka ihminen on paha, koska kaikki ihmisen pahat on tullut oireita sen luonnosta, että ihminen on paha. Syntinen. Synti on rikkomus Jumalan lakia vastaan. Eli juuri synti on tekee sitä, mitä Jumala ei halua sun tekemään. Kapinoit se on Jumala tekee. Justi tälle, mä haluan tehdä, mitä mä haluan itse tehdä, ja Jumala mua määrää. Niin se on synti. Eli kapina Jumalan kastaa, että jos sä haluut. Kato, Jeesus Kristus on Jumala. Se on Jumalan poika, mutta se on myös itse Jumala. Kolmas Jumalan toisen persoona. Hän kuoli ristillä, kato meidän syntien puolesta, kuoli haudattuna noissa 3. kirjoitusten mukaan. Jos sä haluut, sulla on nyt tässä vaihtoehto, sulla ei ole pakko mennä helvettiin, sulla on ihan nyt tässä vaihtoehto. Mä voin ajatella, että mun elämä on päin seini, oma homo, voi mä ihan mitä tahansa, se on ihan sama, kun lopettaisit homoilun tässä nyt, se on nyt yhtä lailla helvettiin, koska ei, jos sä parantit itse, se ei mitään auta, koska sä oot syntiä, sun täytyy olla valmis.
Joka huutaa Herran nimeä tulee autuaksi. Usko Herran Jeesuksen Kristuksen niin pelastuu. Että armastavat, että uskon kautta te töistä, että yksikään kerskää. Eli jos sä oot valmis, että kun sä oot syntinen, alat mennä helvettiin, Jeesus Kristus maksaa kaikki sun synnit ristillä sun puolesta. Sä haluat pelastusta tuomista, että Jeesus, voi epäilua, että mun himo, mitä onkaan. Jeesus, sä oot on täys mun pomo, sä oot määrää. Jos sä voit vapauttaa mut homoon, niin sä voit tehdä ihan mitä vaan. Sä haluat, sä määrät, sä oot pomo. Ja sun annas on laki raamattu. Sä oot suoraan, että Jeesus voi pelastaa, sä pyydät vaan. Niin se on ihan varma, jokainen, joka huuttaa Herran nimen tuolla autuaksi. Usko Herran Jeesuksen Kristuksen, niin pelastut. Ja autuaksi takia pelastut. Jos sä pyydät, että mä olen Jeesus on pomo, se pelastaa sut. Sä voit vapautua. Oli se on ongelma ihan mikä tahansa, se on ihan mikä tahansa. Kaikki on kaikenlaisia, sä voit vapautua. Terveisin, Uncle Sam, Patriot.